Sitten tehdään soundcheckki tässä vaiheessa. Kyllä siellä jotain pihinää kuuluu. Iloinen, että on päässyt tänne asti. Ymmärrän kyllä. Ikävää tämmönen. Okei, nyt mä teen heavy rollia jostain syystä. Se on varmaan toi varusteinen paino. Hei, 300 grammaa. Sen äänen, niin sen takia keksin tulla pois tosta menusta. Mitäs vaihtoehtoja muuta täällä on? Ikävä toi myrkytys kyllä. Niin, olimme katsomassa varusteita. Ja se siistiä. Se on aika... Joo, tää on itse asiassa aika kevytkin, joo. Päähän vaan. Mä en oo kattonut näitä hetkiä, että mitä kaikkea mä oon saanut mukaan.
jotain. Nyt sitten tiedusteluisku. Kerkisin jo pelästymään, että olen missannut striimin, kun huomasin, että kello oli reippaasti yli 5, mutta ei ollut tullut ilmoitusta, mutta noin hätä. Joo, tässä on ollut vähän kiirettä tänään, mutta niin kuin en ole vielä ehtinyt aloittaa. Itsekin pelailin Dark Soulsia. Joo, okei, opimme näistä, että näiden kimppuun ei kannata hyökätä. Sieltä tulee jotain tosi inhaa. Imagine chest. Weakness heal. Akilleen kantapää. Kymmen. Tää tykkää näköjään laavaa. Ouch. Sinulla oli silloin liekin heti. Okei, okay. Ehkä me emme taistelekaan niinku seinäpiä, se on tyhmää. Mahdollisimman nopeasti täältä näin. Sarjassamme ei niin hyviä ideoita, mutta... Katsotaas nyt. Miten äijän käy? Try fleeing. Aha. Toimiiko se? Tää ei taida välttämättä toimia. Weakness chest. Se oli aika hyvä osuma. Se on hyvä kun katsu tai mikäli enee puolikas tyypistä on niinku salli. Piereskelee tulta näköjään. Oikeesti piereskelee tulta. Okei. Okay. Pien käristi musta. Ehkä se chest on pelaajien weakness. Joo, se voi olla, että pelaajien weakness on toi chesti, että... Onpas se kyllä tyly.
ei vaan pitäisi ottaa osumaa, niin se olisi hyvä taktiikka. Tylyakka. No, onhan se vähän tyly jo. Okei. Okay. Sä päätit sitten sytyttää, mutta tulee. Aika hyvin se osuu kuitenkin niinku vaikka tosi vaarallinen toi toisen swingin. Menit just tänään saman bossin. No, miten meni? Oliko paljon työtä? Uskoinko se estokki ei oikein tehnyt tätä moi defatistatsella tehnyt? Onneks oli loitsuja mukana? Joo, kyllä. Thank you.
taas tuntui siltä, että niinku ekalla kerralla meni ihan läpällä otin matsia, niin meni parhaite. Okei, nyt saisi vähän siltä, mutta niin joo, kyllä. Tuo vähän niinku... Sanotaan nyt sillä lailla niinku kohtuullisen työläs. Fire Bomb ei varmasti toimi. Carcoal Pine Resin Applies Fire to Right Hand Weapon ei varmasti toimi. Tota ei varmasti tarvi. Saattas toimia. Aha. Siinä oli kaveri oli tota yritti tuoda mulle kiveä. Tota vois kokeilla, mutta meni. Mä en välttämättä ihan vielä. Mä harjoittelen ensiksi tän sillä, että se alkaa mennä pikkuhiljaa paremmin. Okei, tulossa ei kannata taistella. Se oli aika nopeasti. Mä vaan pääsin. Tuolla on aika tehokas toi miekka. Onneksi sen pistänyt sitä niinku loitsua tohon miekkaan, niin.
ne vierasotoi. Okei, nyt ollaan lirissä. Toi on kyllä fiksuinta. Nyt tulee jotain ikävää. Tää oli viimeinen. Auts. Sain sen ainakin puoleen väliin. Okei, aikainen kilven käyttö on ihan jees. Kunhan mä nyt pärjää. Kyllä mä tainan meinata nyt pärjätä. Kyllä tätä aikaisemmin käyttänyt. Okei, se ei osaa käyttää jostain syystä. No tietysti suoraan edessä on vähän ehkä huono olla. Tää niinku jotain päivitysmateriaalia sitten, että sä et voi niinku käyttää sitä. Katsotaas nyt. Mm.
saattaa olla aseesta kiinni. Niin joo. Totta. Okei, sitä ei voi pistää tohon jouseen, ei voi pistää. Jousee mä en tarvitse tässä näin. Toi on rikkiä. No en tiedä kyllä miten tota pitäisi käyttää. Ei kai tuota sitten tarvita. Dragon aseisiin ei voi laittaa sitä. Joo, ei mut ei näköjään noihin muihinkaan. Että mä en tiedä mihin sitä voi laittaa tuota. En pystynyt longswordiin pistämään. Toisaalta se longsword on aika lähellä rikki, että siihen ei kannatakaan myöskään pistää. Tähän hätään. Ollaan kädessä samanaikaisesti. No se on kädessä. Kai sitten. Ouch. Se on ikävää, kun se räjähtää tolleen. No. Ja nurkkaa. Siinä oli jotain. Joo. Se oli nopea peli. Tää oli kyllä nopea peli näin. Jäin vaan kiinni. Joo, ei, siis se on aina näissä tasoissa vaarana, että jää jonkun väliin ja se on siinä sitten. Riippuu mistä roikkuu niin sanotusti.
en saanut etäisyyttä. Tosin tonne olisi ollut vähän huono ehkä lähteä vetämään. Nyt ei mennyt kyllä hyvin. Death Counter komento striimiin. Niin, jos tässä on sellainen ominaisuus. Nimittäin kaikki täytyy skriptata Streamlabsin kautta, jos tähän haluaa jotain. Se on niinku semmonen... Sanotaan nyt kohtuullisen työlästä. Sitten sen pelin pitäisi vielä, siinä pitäisi olla joku api, että niitä saa ulos. Tai sitten mä... Tai sitten niinku striimaaja hoitaa kaiken manuaalisesti, mikä ei ole millään tavalla niinku suositeltava. Death. Niinku, siis tässä pitäisi olla niinku potti hoitamassa kans sitä. Niin. Streamlabsista löytyy potteja, mutta niinku, se on vaan, että pitäisi käyttää aika paljon aikaa niitten väsäämiseen. Mistäköhän ton tietää, kun se lähtee räjähtämään? Mistäköhän sen tietäis? Siinä kun toi poksahtaminen on vähän semmonen, että siitä vaan pitäis saada niinku etäisyyttä siihen. Kilpeä voisi tietysti yrittää pistää eteen ja katsoa, että mitä sitten käy. Pääsee vähän yllättämään aina tuolla hyökkäyksellä. Se on näitä näin, että on liian kauan lähellä, niin sitten se alkaa lataamaan tuota hyökkäystä ja tussauttaa sitten sieltä jotain niinku tämmösiä liäkkejä. Kolmia yksi. Sä voit pitää lukua. Kolmia yksi. joo, mut toi on toi... Toi on vähän ehkä... Mä sen oikein osaa sanoa, että milloinka se tussauttaa ja milloinka ei. Okei, okay, nyt sinne.
aukko. Ei ollut hirveästi tilaa tossa. Se yksi peli oli sellainen, se meni aika hyvin, mutta kai siinä mä niin kuin arvasin, mitä se tie lähtee tekemään. Kaksi. Mä luulisin, että niitä kuolemia on kuitenkin huomattavasti enemmän. Huomattavasti todella paljon enemmän kuin kaksi. Ottaen huomioon, että mä oon nyt mosseja käyttänyt jo 10. Itse asiassa on 13. 14. Aloitetaan tänään nollasta. Me aloitettiin nollasta, niin se on nyt 14. Mitä sen ehkä mieluummin tänne? Joo, kyllä tässä on nyt hetken aikaa mennyt. Nää on niin nopeita vaan nää taistelut, niin eniten aikaa oikeastaan menee tähän niinku suon ylittämiseen. Mä en kyllä tiedä, miten tästä pääsis myrkyttymättä yli. Näitä juttuja, että pitää ehkä nukkua sitten yö yli, että sitten se menee. Toisaalta niin kuin niiden karkoileveljesten kanssa meni hetken aikaa, että... Ja se oli sentään niin kuin sinulle enemmän liikkuvia osia siinä taistossa. Joo.
eri sekaisin napeissa. Tuossa vaiheessa jos pitänyt ruveta juomaan. Skinlettäminen voi auttaa myös. No joo, no siis... Jos olisi aikaa juoda. Jos olisi aikaa juoda, niin joo. Tossa ei oikein ole aikaa juoda, eikä siinä ole oikein varaa ottaa osumaan. Pullotettuna kurkusta alas. Sun kaksi ihmisyyttä taas menee siihen. No kyllä mulla olis. Varmaan aika riittävästi. Kyllä mulla olis. Mä taas vääriä. Humanitia. Humanitia on okei. Okay. Kaks. Mä taas menin sen siellä käyttämään. Käytin taas sieluja, kyllä. Näin pääsi käymään. Noin, nyt on 10 kappaletta pulloja. Aha. Tämä tyyppi. Okei, kiitos. Kiitos ihmisyydestä. Ihmisyydestänne. Tai sen puutteesta. Sieluja tämä peli on tulvilla. Kyllä. Ihmisiä voi myös tulla, mutta on ihan... Toi oli ihan NPC. Paitsi että... Nythän tuolta sai sen verran sieluja, että voisi käydä nostamassa tason.
400 pistettä tarvitaan. Hetkinen, niin siihen sai käyttää sieluja. Sielusta sai pisteet. Sitä me käytetään niitä. Juuri nyt en viitsi grindata. Ollaan saamassa päihimme. Okei, siitä sai ton verran. Level up. Näyttää tältä tällä hetkellä. Stamina olisi kyllä aina ihan kivaa. Vitality tai... Se voi olla niinku... Tuo voi ratkaista taisteluita. Toisaalta endurance, jos ei mulla on niinku endurance, ei hyökätä. Sitä saa vaan niinku 2 pistettä. Tuo tulee tosi kitsaasti. Eli täytyy oikeesti strena lyö kovempaa. Taas 1 pisteen enemmän. Ja tää oli... No tossa se näkyy ruudussa. 30 osumapistettä lisää. Valintoja. Joo, Dragon Sword ei oikein saa lisävahinkoa, vaikka sitä strenaa tai dexaa. Ensimmäinen oikean käden ase. Niin joo, totta. Niin sitten strenaan pumppaaminen ei kannata tässä tilanteessa. Mitä olisi aika pelimiehen liike kyllä. Se on noin, pistetään tohon noin. Tarkistetaan toi aseen kunto. Se ei oikein ota bonuksia kyllä. Olisi muuten varmaan liian OP. Niin, se voi olla kyllä, että tää on aika flätti vahinko tässä Dragon Swordissa. Muuten se voisi olla niinku liian OP. Ouch!
on kyllä iso. Iso ase. Tästä taistelussa tosi tarvii kyllä tuota kilpeä ihan kohtuullisesti. Nyt se pieree. Eikö se yskäs? Tulee lähisäisyydelle, pitää päästä jo lyömään. Se piereskeli. Siinä oli jo. Nyt laitan takan ojennukseen. Ei se nyt ihan nyt onnistunut vielä. Se ei ihan mennyt niinku kaikki myöskään niinku putkeen. Jumittuu nuo modellit kyllä. Toi miekka on paha. Se on sen tulinen miekka on kyllä lievästi ikävää. Mä vaan mennään dodgettaa sitä. Siis yritän väistää, mutta kaverin matkassa, joo. Yhtyskaveri.
viereskely saisi kyllä loppua mielellä. Okei, mä... Ei ollut tarpeeksi etäisyyttä, niin... Okei, mä ensiksi vasemmalle päästin ja sitten oikealle. Ei se näköjään toimi. Niin. Ja tästä on... Kesä ja hyttyset. Osaan väistää suurinta osaa hyökkäyksistä. Niin no, siis se... Toi yllättää aika pahasti toimi. Kun se niinku päättää pierasta. Tuntuisi olevan vaan sen tuliseen miekkaan ja liekiheittimen ratkaisuna se, että ei ole edessä. Mutta ei ole niin kuin edessä, vaan on mielellään jossain takaa vasemmalla. Vahva ehkä. Kyllä mä kävin ilmanot hoitelemassa, joo. Ei ollut kivaa. Voin myöntää tässä, ei ollut kivaa. Mä olin just juomassa. Box. Tää ilmeisesti tarkoitettu ihan noita... Niitä ihmisiä varten, jotka niinku tykkää tulla sivustasta kylkeä. Aika vahvasti semmonen fiilis, että... Sivusta hyökkäys. Pitäis varmaan huomenna Tsernobylaittia taas pelata. Mä ajattelin tän jälkeen niin Andromedaa pelata läpi, koska se on alkaa olla mielenkiintoisessa vaiheessa. Ne teet, kun joku sylkäisee tulta päälle ja yrittää sinua tulimiekalla, juot tulta tietysti. En mä usko, mä oon ehkä joutunut tuohon tilanteeseen live-roolipeleissä. Se ei ole se, mitä mä teen, vaan mä tartun miekkaan ja lyön oikein lujaa. Se oli muistaakseni se perinteisesti, se miten kannatti toimia.
Tää istus on vähän sama kuin mitä Tarkovissa on ananasmehu. Sitä näille Tarkovin stalkereille. Joo, toi ei ole fiksua. Nyt se yskesee. Eikö se pieras? Siis pisti käden tohon ton päälle, jonka jälkeen mä, niin kuin mä sanoin tossa noin äsken, et se yskäsee. Mutta ei se yskässy, vaan se räjäytti ympärinsä. Mieh. Oli vähän huono se silleen niin kuin sattumalta väisti oikeaan suuntaan. Ja sovitaan, että 19. Joo, se kuulostaa about niin kuin realistiselta määrältä kuolemia. Mä yritin rollata, mut niinku näky, niin se osui tohon noin jalkaan ja toi on toi etusektori tosi huono paikka ollut. Mut ei se mitään. Myrkkykylpy pitää ihon hyvänä joka päivä. Käytä sinäkin myrkkykylpyä. Tai ruttokylpyä, mikä nyt toi onkaan. Miksi niin, että se kolera-allas Helsingissä on saanut oikeasti nimensä siitä, että siihen on dumpattu niinku koleraan kuolleiden gaggaa ja muuta sellaista. Tällainen laatuviihdettä tää niinku Dark Soulsin pelaaminen. Te katsojat vaan kattelee, kun yksi tyyppi kuolee jatkuvasti. Se on niinku päihittää se noin salkkarit ehdottomasti, että täytyy myöntää. Jaa, en osaa sanoa. Joo. Jaha, tuossa Steam-ilmoitus, joku kavereista pelaa Papers, Please-peliä. Se on muuten erinomainen peli, onko katsojat pelannut Papers, Please-peliä? Deaths. Ei ole tällä kanavalla bottia. Se on parempaa kuin suurin osa Hollywoodista. Tää on oikeeta draamaa. Hollywoodi on sellainen näyteltyä draama. Okei. Okay. Tämä on muuten aika tulinen pimppu, täytyy myöntää.
Juomatauko. Toinen juomatauko. Nää vaan laatottaa. Se on ihan hyvä, se puhdistaa tota noin niinku vatsalaukun. Mä en pääse kimppuun suoraan, kun siinä on niinku laavaa edessä. Pidempään toi matsi kyllä. Tulinen muija olisi ihan jees, mut ei ehkä niin noin tulinen. Yli puolen väliin jo. Joo, ei. Tää on yksinkertaisesti grindaaminen vaan sitä niin, että toistetaan samaa juttua ja sitten se lopulta joskus menee. Tosin tässä valitettavasti tässä pelissä saattaa jäädä jo jumittamaan jonkun vastukseen niin, että et kuole vanhuuteen tai mielenterveys lähtee kokonaan. Mutta on mielenterveys lähtenyt, niin se ei ole paljon menetettävä. Mielenterveys. Jos taas tulhupeli, niin se tapahtuisi juuri toisessa järjestyksessä. Ensiksi mielenterveys, sitten vasta kuollaan. Se on kyllä nolla se Sani. Väärään aikaan. Nyt ei mennyt hirveen hyvin. Dark Souls on Bloodborne. Näin se taitaa vähän olla. Mä joudun vaihtamaan kyllä chatin nyt tosta. Joudun vaihtamaan kännykkään tän chatin. Tuli nimittäin niin kuin unohdettua toi laturi töihin, niin mä tosiaan niinku noi, katsotaan jos me pärjättäis kännykkä-chatilla. Mihin mä pistän sen? No, katsotaan, pistetään vaikka tohon eteen jos. Jees, sanokaa jotain.
jotain. Joo, saan. Kiitos. Kiitos testistä. Tää on kyllä hirveen pieni täällä kännykkä. No. Ehkä me selvitään. Kyllä tässä vielä täytyy yrittää. Nyt on semmonen kostohimo, että nyt tää täytyy selvittää. Kyllä mä vielä sen myrkytän. Sen vielä naisen vielä selätät. Joo. Ja kun ottaa ton chatista ja esittää täysin eri asiayhteydessä mun vaimolle, niin hyvää tulee.
Älä ahnehdi. Joo, ei oikein pysty neuvomaan näin pienellä ruudulla, mutta nyt meni hyvin. Nyt meni ihan tosi kivasti. Ihan tosi kivasti meni. Se riippuu aika paljon, mitä hyökkäyksiä se rupeaa käyttämään. Tietysti se ilmeisesti algoritmi ottaa sen mun toiminnasta. Kuitenkin sen perusteella, mut. Ei kun mulla oli kato niin vähän tota helaa jäljellä, niin mä mietin, että nyt se täytyy saada tota noin niin kuin nopeasti alas. Mikä oli niin kuin, no joo, taktinen valinta. Puran. Oman elämän stressiä puran, joo, se on. Voi olla hyvinkin stressaava elämä. Mulla oli tänään päivä sukulaisten kanssa, joten ymmärrän tuon stressin kyllä. Päin tota noin seinään, niin ja rupesin kattelemaan, että mistä täältä pääsee niinku ohi, mutta ei se niinku onnistunut oikein. Stressaava boss fight, se on, saattaahan se olla tietysti. Joo. Mun olisi varmaan pitänyt vaan rollata niinku tosta laavasta läpi, tylysti. Totta, tankkaa sen. Mitä toi bossi yrittää, niin on rajata mun liikkumista, ja sehän on nimenomaan se. Missä toi laava on, ihan hyvää. Tämä on ollut ihan hyvää harjoitusta kuitenkin. Thank you.
I have to higher ground now. Joo. Liekin heittimään pääsy. Hyvää harjoitusta tulevia koitoksia varten. Niin joo, tää menee jatkuvasti pahemmaksi ja pahemmaksi vaan tää peli. Ymmärrän kyllä ihan hyvin. No joo, tää on tämmönen tosiaan niin kun setti tätä näin puolitoista tuntia, niin varmaan niin kun on niin hyvä on päästä tää tauolle. Dark Souls hetkeksi aikaa tauolle. Vaikka niin kun seuraavaksi niin kun Mass Effect Andromedaa. Ja sitten paremmalla tota noin niin kun onnistumisen asteella sitten seuraavaan tota noin niin seuraavaan yritykseen. Tästä on hyvä jatkaa, joo kyllä. Niin käytännössä toi vaan, että opettelee nää bossin kommervenkit ulkoa. Ja sitten niin voittaa sen.